Esittelemme tässä videossa Etelä-Suomen kenties parhaan ja tunnetuimman rallipätkän, Koukunmaa. Se on käytössä myös tulevan elokuun alussa. Nyt lähdemme liikkeelle pätkän alusta. Metsä-Marttilan tietä lähtien tieltä numero 295 väliltä Levanto-Kärkölä. Alussa mutkaisuutta, lyhyillä näkymäalueilla, mutta 800 metrin päässä lähdöstä avautuu pitkä suora. Sen verran Koukunmaasta, että Koukunmaahan on Kärkölän eteläisimpiä kyliä. Kärkölä on vankka maaseutupitäjä ja täällä on kaunista luontoa ja täällä on hyvä asua ja elää. Kokemuksesta sen tiedän. Seuraavana mainitsemani suora, vajaa puoli kilometriä. Jonka jälkeen vaihtelevaa mutkaisuutta. Tie jatkuu vauhdikkaana torpparin asfalttina, niin kuin terminologia kuuluu. Seuraavana saavumme yli 90 asteeseen jyrkkään vasempaan. Tässä on paljon hyviä katselupaikkoja. Tähän ja tästä eteenpäin oleviin katselupaikkoihin kannattaa ehdottomasti saapua Jaakkolan parkin kautta, johon kohta saavumme. Vaihtelevaa, vasenta ja oikeaa, kuitenkin suhteellisen nopeaa. Seuraavana oikea sikaani. Pitkiä näkemiä. Seuraavana loistava esteetön katselualue. Juuri tehty hakkuu. Tästä on matkaa Jaakkolan parkkiin vain 300 metriä. Seuraavana vasemmalla parkkialueen risteys. Parkki sijaitsee Savipakantiellä olevalla kantavalla heinäpellolla aivan tässä risteyksen tuntumassa. Parkki on hyvin tilava ja organisoitu, säänkestävää heinäpeltoa. Kaikki pätkän parkit on sellaisia, että niihin voi saapua ja niistä voi poistua myös sulkuajalla. Tässä ja tästä taaksepäin jo ajetut viimeiset 2 kilometriä ovat pätkän parhaat ja vaihtelevat katselualueet, joissa on pitkiä näkymiä. Jyrkkä vasen, nopeaa, leveää valtion tietä. Onkohan tämä ralliauto harventava koivukuja? Oikealle. Ja kaartain ylävasempaan.
Seuraavana on lähes kilometrin mittainen kurvi vasempaan. Jyrkkänä se alkaa. Avautuu. Ja jatkuu ja jatkuu. Vielä vasempaan. Ja notko josta oikeaan. Ja seuraavaksi saavumme Metsämarttilan tien ja Koukuntien risteykseen, josta vasemmalle. Tämä on pätkän ensimmäinen risteys ja nyt olemme aika tarkasti pätkän puolivälissä. Seuraava osuus on tämän vaihtelevan kohdan jälkeen hyvin nopea. Tästä alkaa hyvin suora ja nopea osuus. Noin seuraavat 1,5–2 kilometriä. Rajoitinta vasten iso vaihde on pesässä. Mennään aika pitkä matka miljoonaa. Tässä on varmaan pätkän nopein osuus, jossa autot vilahtavat ohi. Jäljellä matkaa noin 4 kilometriä ylikin. Jatkamme suoraan, mutta tästä vasemmalle Saikarin tieltä löytyy parkkialue lähistöltä ja sieltä on helppo saapua tähän ja tästä eteenpäin olevalle hyvälle katselualueelle. Tässä on vaihtelevaa nopeutta. Seuraavana hyvinkin jyrkkä oikea. Ja sitten taas välillä mennään kovempaa. Seuraavaksi saavumme pätkän toiseen risteykseen, Koukuntien Jerpinmäen tie. Seuraava tieosuus on hieman kapeampaa, jossa alussa hyvinkin tiukkoja mutkia. Näissä kurveissa on moni kyllä kokenut, mitä on ajaa pois tieltä. Tästä alkaa pitkä näkymä Peltosuoralle. Peltosuoran päässä jyrkkä ylävasen.
Tästä oikealla on Arolan tie ja myös sieltä löytyy hyvä parkkialue 200-300 metrin päästä. Jälleen kapeahkoa tieosuutta. Tästä on enää matkaa pätkän loppuun reilu kilometri. Seuraavaksi aika hauska notko ja myös tässä on tosi hyviä katselupaikkoja pitkällä näkemäalueella. Toivottavasti isäntä ei ole matkalla navettaa juuri silloin, kun on ralli menossa. Ja vielä viimeiset nopeat mutkat ennen kuin kellot pysähtyvät. Ja loppuhuipennuksena vielä todella tiukka sikaani. Ohi on. Matkaa kertyy noin 13,5 kilometriä. Tosi toimissa, tähän kuluu aikaa reilut 7 minuuttia. Vielä lopuksi muistutan, että myös näillä välillä olevat parkit toimivat hyvin. Niin on helppo tulla ja niistä on nopea ja helppo lähteä. Parkit ovat aivan pikiksen tuntumassa. Älkää parkkeeraa tien laitaan. Siitä on harmia itsellenne ja muille. Ei sumputeta teitä. Tulkaa katsomaan rallia hyvällä mielellä ja hyvällä ajalla. Ei ole kiire pois. Kiitos mieleskiinnostasi. Heippa!